ympäristönsuojelu, elintarvikestandardit, eläinten hyvinvointi ovat kaikki sellaisia tärkeitä asioita, joissa on eroja Yhdysvaltain ja Euroopan unionin välillä. Ei pitäisi rynnätä mihinkään sellaiseen niin sanottuun sääntelyyhteistyöhön, joka vaarantaa lainsäätäjien mahdollisuudet säätää ihmisten oikeuksia, eläinten hyvinvointia ja kuluttajien ja työntekijöiden oikeuksia ja ympäristöä puolustavia lakeja. Me emme halua sellaista menettelyä, joka vaarantaa demokratian